Tervetuloa kanavalle. Mulla on tässä kanssakeskustelemassa Petteri Kallonen. Tervetuloa, Petteri. Are you listening? Tervepä terve taas. Hei, ja käsitellään semmoista asiaa, että taisit kuulla, kun sanoin, että meitä on kosiskeltu liittymään perussuomalaisiin. Mitä sä siitä mietit? Niin, mä en tiedä. Kommentit, mitä tulee YouTubessa sun kanavalle, niin on vähän sellaisia, että ottaako niitä tosissaan vai eikö niitä pidä ottaa tosissaan, että oliko se vuolle heitto vai ihan tosissaan oleva juttu, mutta mä koen toimivani joko yhden puolueen niin kuin ihmisenä tai sitten mä oon freelanceri. Okei, joo. Joo, mähän en ole kanssa puolueen jäsen tällä hetkellä, minkään puolueen jäsen, ja en ole liittymässä myöskään perussuomalaisiin, enkä ole menossa mihinkään. Tämä oli oikeistoministeri nimimerkillä oleva kaveri, joka on meille kommentoinut aikaisemminkin ja noin poispäin, mutta kertokaapa sitä, että kun te olette suurin osa nimimerkillä kuitenkin tätä kanavaa katsomassa, niin, kuinka moni teistä on oikeasti jonkun puolueen jäsen Niin, tämä esimerkiksi? olisi ihan kiva tietää. Niin, siellä on paljon semmoisia, jotka seuraa aktiivisesti politiikkaa. Ja aika paljon myöskin kysytään sitä, että hei, että meinaatteko tehdä sitä ja tätä. Toki kun tuosta tulee uusia gallupia ja viikko etenee, niin voidaan tehdä uusia päivityksiä tähän politiikan kenttään, niin kuin presidentinvaaleihin liittyen. Tota, kysymys Eskolle. Meinaatko sä ikinä enää osallistua ehdokkaana mihinkään? En mä uskalla semmoista mennä sanomaan, että en nyt ihan heti ainakaan lähde, että pidän taukoa tässä näin, että en tiedä, vaikea sanoa. Mä luulen, että mua kosiskellaan moneen juttuun, että ainoa mitä mä tuon ehdokkaat, en ehdokkaista, mutta ainoa mitä mä toivottavasti tänä vuonna tuun tekemään, niin olen menossa Paimion Action Port Centerin jossain vaiheessa vetämään jonkun treenin. Se on ainoa, mutta liittymisistä Okay. en oikein osaa sanoa. Niin, aivan. Joo, mutta tämmöinen. Pankaa kommentteja alle ja käykää myöskin Petterin TikTok-kanavaa katsomassa. Jos mä oikeasti muistan, niin pistän sinne linkin myöskin tuohon alle. Joo, ja laita oma TikTok-kiski siihen, niin sitten saadaan sullekin se tonni vähitellään seuraajia. Niin, joo, totta, joo, siellä mulla on varmaan joku 950 seuraajaa tällä hetkellä. Joo, ei puutu paljon enää. Ei puutu hirveästi kaiken kaikkiaan. Palataan, kiitos ja Palataan. Moi.